Joo, tosi.
Ja myy lännä tisti. Paparazzi. Nyt tapu riittää. Nyt riittää. Reppukin on niin ihana. Yeah.
Täällä mä heitin nuo jätket halliin, mä menin kattoon vaikka. Aktiivinen, Olli!
Jatko! Jatko! Jatko!
te? Laittakaa pulloa he. Anna Mikkelä vettä. Thank you.
Tästä se on jo. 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 Täst
aktiivinen, jatkaa! Sure.
Joo, mä luulen siihen.
Kuntinen jätkät, Kuntinen! Hyvä Kuntin! Tuomolle terkkui. Mitä pitää? Joku kertaa plomalla. Tää ei kuoliks sä? Mulla on muuttavaa järjestelmää. Sä olit sekä sinne. Nyt on näin iltapeli.